No niin, ja terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja joo, ei oo taas vlogia. Vlogia tullut pitkään aikaa, ja mä itse asiassa nyt tulin muistin taas koko kanavan, niin tuli hirveä paniikki, että mistä mä nyt kuvaan, tai siis, niin, mistä mä puhun. Ehkä vois paremminkin näin sanoa. Ja tota, mä teen tässä pienen päivittelyvideo nyt omasta elämästäni taas vaihteeksi. Eli tota, joo, tällä viikolla tuli puhelua, mä itse asiassa kattelin, kun puhelin, tai siis tota, oli huollossa ja kaikki numerot sun muut hävisi, ei mua itse paljon ollut, mut kuitenkin, niin tota, tuli puhelua vähän sellaisesta tutuolaisesta numerosta. Mä oon yleensä sellainen össö, että mä en yleensä, tai jotenkin, mä en jaksa vastata sellaisiin numeroihin, joita mä en tunnista, koska tota, aika usein ne on jotain kauppamiehiä, ja mä en jaksa puhua niiden kanssa. Niin tota mä sitten kattelin tota Enirosta, että mikä numero se oli, ja sehän oli tosiaan tuttu numero, eli Orri Mattilan, eikun No niin, siitä tuli pieni leikkaus. Tuli taas niinkun, joo. Siitä tuli pieni sellainen. Mut joo, se oli tota seurakunnalta oli tullut puhelu ja soittain sitten takaisin, ja töitä olisi taas tarjolla. Mä kyllä vähän arvelinkin, että kyllä mä sinne pääsen, jos mä vaan hakemuksen lykkään sen, olisiko ollut kolmanneksi viimeinen päivä, kun sen pystyi laittamaan, niin mä sen kävin viemässä. Niin tota, kyllä mä sen tavallaan tiesin jo aika varmasti, että sen saa, mut kuitenkin, että tota, 5. päivä toukokuuta alkaisi taas työt, ja se on sitten taas se koko kesä. Koko kesä menee sitten siellä. Että tota, se tosiaan, se laiska puoli minusta taas on kirros, että voi prr. Täällä tulisi kaikki potkupallo MM-kisoikin tulisi, ne jää nyt aika pahasti väliin, kun tota, tulee vähän siihen aikaan, että ei niitä oikeastaan kerkeä, kun sen oikeastaan yhden pelin katsoa kokonaan päivässä. Koska no se yksi tulee ihan yöllä, se nyt ei mitään mahdollista, se yksi tulee silleen illalla, mutta kun pitää joka päivä 7 töihin, niin ei siinä nyt niin hirveän myöhään kyllä viitti palvoa, niin että ei sit muuten tule yhtään mitään. Niin tota, ne jää kyllä vähän nyt silleen haikealla muisteen 98 vuoden kisoja, jossa katoin kaikki paitsi yhden ottelun, se oli, onko se Ranska USA? Iran USA? USA siinä oli siinä pelissä. Joo. Sen mä muistan, se oli ensimmäiset MM-kisat, mitkä mä seurasin, niin tota. Silloin tuli niitä pelejä kyllä katellua, mutta nyt ei kyllä tota ihan pääse siihen tunnelmaan, mutta tota, eiköhän se varmaan ihan positiivinen juttu ole, toi töiden saaminen kuitenkin. Kuitenkin aika paljon porukkaa hakee kesätöitä, eikä sit saa. Niin tota, vaikka se työ nyt ei tavallaan oo ehkä ihan mun juttu, niin tota, se on kuitenkin ihan, pomo on todella mukava ja muutkin tyypit siellä, niin tota, en mä tiedä, onko se nyt työkokemusta ja rahoa, se nyt varmaan siinä on ehkä kuitenkin se pääasia, että tota, saa sit vähän tota jaloutta niin sanotusti kuntoon, jos, menemme toiseen asiaan, jos vaikka pääsis syksyllä opiskelemaan, niin tosiaan nythän on, no joo, mä en tiedä taas, koska mä otan upin, mutta tässä nyt on niin kuin viimeisiä vielä hakuhommissa, en ole vielä pistänyt hakemuksia sisään, vaikka tavallaan tiedän jo mihin haen, se on, pitää aina jättää sinne viime tinkaan, sitä ei voi tehdä alussa, ei se, tai siis ajoissa, ei se vaan onnistu. Ja tota, ne on aika lailla varmaan selvillä. Ja voimme nyt varmaan paljastaa. Eli tota, ykkösellä mulla on yliopiston puolella, se on tota, Kuopiossa, onko se nyt sosiaalitieteet nimellä. Et tota, se on sellainen koulutus, että siinä sit saa, tota, kun se menee pidemmälle, niin sitten saa valita, onko jotain sosiaaliantropologiaa ja sitten sosiaalipsykologiaa, joku kolmaskin oli vielä. Ja mua ehkä itse se sosiaalipsykologia se eniten kiinnostaa. Niin tota, sinne hain myös viime vuonna, en päässyt. Ja tota, ajattelin nyt kokeilla uudestaan, koska tota, Kuopio on aika kaukana kyllä, mistä mä asun. Tää Etelä-Suomessa Lahden seudulla asutaan. Niin tota, mut mulle se tavallaan ei ole niin hirveästi väliä, että missä se on.
kunhan nyt pääsis vaan johonkin opiskelemaan. Ja sehän on raaka fakta, että jossain Kuopionkin pääsee paljon paljon helpommin opiskelemaan kuin vaikka Helsinkiin tai Turkuun tai Tampereelle. Niin tota, ihan siltäkin kantilta, niin tota, ihan varmasti hyvä päätös hakea sinne Kuopioon. Ja se viime vuonna kun mä kävin, niin se vaikutti erittäin asialliselta kampukselta, tai siis niin, joo. Siksi kai sitä sanotaan, että yritän nyt esittää silleen, että mä tietäisin näistä yliopistojutuista joltain. Niin, vaikutti ihan mukavalta mestalta ja näin päin pois. Niin, kyllä siis sitten reissattavaa tulee, jos täällä porukalla haluaa käydä, niin ei ehkä ihan joka viikonloppu tuu käytyä sitten. Kun paljon sitä itse asiassa matkaa tulee, kyllä se tulee varmaan joku, olisiko 400 kilsaa. Ihan villi veikkaus, mä en yhtään tiedä. Jotain sitä luokkaa suunnilleen. Ja tota, sit mä AMK puolella haen, no tavallaan kahteen tavallaan yhteen, eli siis sosionomikoulutus, vai onko se nyt sosiaalialan koulutusohjelma vai mikä se nyt virallisesti on. Niin tota, näillä näkymin, niistä mä en ole ihan varmaa, mutta kyllä mä varmaan, eli Hämeenlinna ja Mikkeli. Mä en oikeastaan tiedä kumpaa mä haluun tällä hetkellä, koska niitäkin mä kattelin vähän, että noita hakumääriä, mitä nyt on ollut, niin niissä on todella paljon helpompi päästä. Esimerkiksi vaikka niin kuin Lahteen. Mä luulin, että Lahti nyt ei ole mikään sellainen hirveän vetävä paikka, mutta tota, siinä oli itse asiassa yllättävän iso ero. Et, tota, hakijoista Lahteen taas päästä joku 10%, ja sitten taas tuonne Mikkeliin ja Hämeenlinnaan tässä on jotain 25% luokkaa. Siinä on sille tavallaan niin kuin aika merkittävä ero, jos miettii, että se on tavallaan sama koulutus. Okei, voi olla pieniä painotuseroja näin päin pois, mutta siis periaatteessa valmistutaan ihan samanlaisella nimikkeellä. Niin tota, mun mielestä olisi vähän niin kuin tyhmää huonontaa omia mahdollisuuksia hakea sellaiseen, mihin on vaikeampi päästä. Niin tota, mä en tosta Hämeenlinna ja tota Mikkeli pikkasen tuossa mietiskelee, että kumpi on se ykkönen ehkä, mutta en tiedä, sen tuli piski. Hello, menet sohvalle. Sinne se meni. Että tota, se on tavallaan siellä AMK-puolelta. Että kyllä mä periaatteessa olen niinku aina ajatellut, että yliopisto olisi ihan jees, mutta tota, niin. En mä tiedä, onko se nyt sitten loppujen lopuksi niin hirveästi väliä. Ja sen on tietysti tässä vaiheessa nyt jo vähän on sellainen viisi, että kunhan nyt johonkin pääsisi syksyyn vaan, niin tota, olisi ihan jees. Ja tää on taas siinä mielessä periaatteessa ihan hyvä, että tuonne AMK-puolelle. Mä en tiedä, onko se kuinka yleistä, mutta on näinkin sosionomihommia ei ole varsinaisesti mitään pääsykoekirjaa, että siinä oikeastaan ainoa valmistautuminen on sellainen yhden A4 mittainen tehtävä, missä pitää just kertoa jotain, että miksi haet juuri nyt ja tälle koulutusalalle ja bla bla bla. Ja tuota, mä en tiedä miten sitä katsoa, että jos sitä ei palauta, niin siitä lähtee 3 pistettä pois, että mä en tiedä onko se muuten mitään merkitystä. Että tota, siihen ei tavallaan tarvii hirveästi valmistautua. Ja tota, niin ne tekee myös, tota, mikä se nyt sanotaan, pääsykoeyhteistyötä. Että tota, mun ei tarvii mennä kuin yhteen pääsykokeeseen, mikä on ihan jees. Että tota, tavallaan tässä nyt on ainoana sit toi sosiaalipsykologia, mihin sit pitäisi pitkäsen valmistautua. Tai vähän enemmän, viime vuonna meni taas vähän sellaiseksi, että no. Mä en tiedä, jotenkin mä en saa itteeni kyllä koskaan motivoitua. Joo. Mutta tota, niin, sellaisia juttuja tässä meikäläisen nyt ja jää tosiaan tuolla nyt siellä vanhalla ala-asteen tuolla työkokeilussa oltu kohta 5 kuukautta. Ja tota, mä varmaan teen itse silleen, että mä pidän viikon tai kahden, mä en ole ihan varma kumman tauon, loman heittomerkeissä, ennen kuin alkaa noin työt siellä seurakunnalla. Tota, koska siinä nyt kuitenkin taas menee se 3-4 kuukautta, ettei ole mitään lomia. Niin tota, haluaisi pikkasen ehkä niin kuin rentoutua ennen sitä rupeamaa. Ja sitten siinä olisi taas tilaisuus niin kuin lukeekin vähän enemmän. Se taas tietää, miten sikä meikäläinen koneella 247 kirjat lojuu jossain. Niin tota, sitä mä oon vähän suunnitellut, että tota, tavallaan siinä on myös se, että nyt kun on noin työt, niin ei tarvii silleen niin kuin taloudellisesti huolehtia tai siis olla niin tota, miten se nyt sanoisi, tarkka, okei, no joo, en mä itse seurakunnan mitään niin kuin mammonaa todellakaan
niin kuin saa isoja määriä, mutta kuitenkin, että tota, se on se joku about 300 euroa, minkä mä nyt menetän, jos mä nyt pidän 2 viikkoa. Että tota, niin. Mutta kyllä mä oon ajatellut, että mä kaipaan sen ja haluan sen pienen tauon siihen, koska tota, se on kuitenkin, vaikka toi on omalla tavallaan ollut rankkaa aina välillä tuo koulu oleminen, mutta ne on kuitenkin ollut lyhyt päiviä, ne on sitä 5-6 tuntia. Niin tota, sit kun mennään seurakunnan, niin se on se maanantaista torstaihin 8,5 tuntia ja sitten perjantaina on lyhyempi päivä. Et kyllähän se on niinku ihan eri, se tekee jo se pituus siitä niin paljon rankempaa, että tota, se on tosiaan 7 joka aamu oltava paikalla, niin tota, jos sais jotenkin, en mä tiedä. Kyllä mä, niin, no. Mut sillä mä nyt on suunnitellut kuitenkin tekeväni. Ja tota, olisikos mitään muuta. Että tota, pikkasen rupee tässä jo haikeet fiilikset olemaan tämän koulun lähtemisen suhteen. Tota, kun mä oon vähän sellainen, että kyllä mä niin kuin aika helposti kuitenkin kiinnyn porukoihin ja näin päin pois. Että tota, se on varmaan mulla vaikeeta, jos niin kuin kattelee minkälaisia toi työelämä on nykyään, että se on tota, aika lailla niin pätkätyötä ja sellaista, niin kuin, että vaihtuu työpaikat ja porukat paljon, niin se saattaa olla mulle vähän vaikeaa, koska mun just tavallaan kestää aika pitkään, niin kun mä pääsen siihen ryhmään sisälle, ja sitten se just niin kuin, tavallaan sitten ei haluaisi välttämättä niin irtaantua siitä, että se on aina vähän sellainen vähän paha, kova paikka aina itselle, että tota, saa nähdä, että miten tuo nyt menee, että tota, se on aina noista lapsista ei oikein tiedä, että kuinka paljon ne sitten niin kuin, kun ne kuitenkin aina vähän esittää ja tota, vähän niin kuin, ei se nyt tule sellaista, että hei, sä oot tosi kiva tai tälleen näin, ei se nyt oikeastaan niin hirveästi sellaista tule. Mutta siis ne kuitenkin, kyllähän se tietää, että siellä jotkut varsinkin niin kuin arvostaa paljon ja on tykännyt varmaan, että mä oon siellä ollut. Niin tota, se on siinä mielessä ihan kiva nähdä, että ketkä sieltä nyt on sitten oikeasti niin kuin tykännyt että mä oon siellä pyörinyt ja kyllä mä tiedän, että siellä on sellaisia kyllä, niin tota, saa nähdä, tuleeko sä köynnät vierähtää ja sitten viimeisen päin. Sitten voimaa siitä. Tää on näitä Konanin juttu. Siis mä aina kössin aina muiden ideoita ihan tossa noin vaan. Ja niin, en mä tiedä, onko tässä hirveästi mitään muuta. Sitten mä tietysti kans vähän harmittelin, että tota, olin vähän miettinyt, että Assemblylle menisin tänä kesänä. Ja tota, eihän se periaatteessa ole vielä poissuljettu, koska sehän nyt on viikonloppu, että tota, niin, en mä tiedä. Tietysti taloudellisesti olisi niin kuin mahdollista mennä sinne. Et perjantaihan mulla on tietysti töitä. Et mä nyt en itse asiassa ihan varma, mihin aikaan siellä alkaa näin päin pois, mutta tota, se on vähän vielä auki. Eihän se tietysti lippujakaan edes vielä myydä. Et tota, sitä voisit miettiä, mutta se on vähän sellainen, että mitä mä nyt olen pohdiskellut, että olisi ollut ihan kiva käydä. En mä sitä varmaan koneen kanssa olisi mennyt, tai siis en meniskään. Koska toi on tollanen rotisko, kallis rotisko, en mä sitä uskalla mihinkään vielä, se pysyy tuolla mun omalla pöydällä hamaan loppuun saakka. Mutta tota, niin, en mä tiedä. Ei tässä varmaan muuta, että tällaista settiä meikäläisellä tällä hetkellä, että tota, työkokeilu lopussa ja pientä lomaa olisi tarkoitus pitää ja sitten olisi töitä ja näin päin pois. Se tavallaan ihan kiva, että niin. Niin, mä just mietin, että miten mä ajattelen. Tavallaan tietysti, jos mä tietäisin jo tässä vaiheessa, että mä saisin opiskelupaikan syksyllä, niin silloin se on ollut tavallaan kiva pitää lomaa, mutta toisaalta sit se on kiva saada rahaa, niin ei ole pakko ottaa mitään hirveät lainoja heti. Että tota, sehän tavallaan olisi omalla tavallaan sellainen loistava tilanne, jos on niin kuin opiskelu saisi, että mä olisin aina kesät täällä sit töissä siellä seurakunnalla. Saisin rahaa sen verran, että ei tarvitsisi ottaa just mitään lainaa, koska tota se opiskelijaelämä nyt on vähän sellaista sitten, jos joutuu jollain pelkillä tuilla elämään, niin tota, siinä mielessä tietysti joo, mutta tota, mä oon vähän tällainen laiskuuteen pyrkivä yksilö, niin tota, no, kyllä mä varmaan selviin siellä taas yhden kesän, että et pitkiä päiviä, mut joo, ei siinä varmaan muuta, mä nyt en keksinyt tähän hätään mitään sellaista järkevää aihetta, että mistä mä olisin puhunut, että mä edelleenkin
vahvasti kehota, että pistäkää ne ehdotuksia tulemaan, että mistä te haluatte että mä höpisisin, koska kuten mä oon aikaisemmin sanonut, niin mä pystyn aika monesta eri aiheesta höpisemään, ja okei, jos sen tulee jotain sellaista, mistä mun ei ole oikeasti mitään sanottavaa, niin en mä nyt sit tee, mutta siis ehdottomasti saa laittaa ehdotuksia, koska mä oon erittäin, erittäin huono keksimään aiheita. Mutta mä nyt olin lupaillut sitä, että aktivisoituuko tää vlogikanava, mutta en mä tiedä, ei varmaan nyt niin kuin kesän aikana, en mä tiedä. Vaikea jotenkin arvioida, mutta jotenkin mä oon ite miettinyt, että sit varmaan jos pääsis opiskelemaan omaan kämppään ja näin päin pois, niin ehkä se silloin vasta lähtisi sit oikein kunnolla tää vlogikanava. Mä nyt oon kuitenkin pitänyt tätä ja tehnyt tänne video tänne silloin tällöin niin vähän tässä niin pikkuhiljaa käynnistellä, että sit siitä on hyvä lähteä pamauttaa sitten kunnolla hommat käyntiin. Mut joo, eiköhän tässä nyt ole taas niin 16 minuuttia jahdettu pelkkää Scheibanderosta. Niin eiköhän tähän nyt ole aika hyvä lopettaa, mutta edelleen pistäkää kommentteihin tonne down below. Nyt mä osoitan mun haarojen väliä, mutta ei välitetä siitä! Niin, sinne kommenttia tulee, että mistä haluatte puhua. Mut joo, nyt on taas sanottu sama asia 5 kertaan, ei siinä muuta kuin loistavaa loppukevään jatkoa ja kesän alkuen, okei. Mä yritän nyt ennen kesää ainakin saada tehty yhden videon. Mut sanotaan vaikka, että hyvää kevään jatkoa, nyt kun noin lumetkin tosta lähti. Ja me tosiaan nähdään sitten ensi kerralla, katsotaan minkälaista videoa silloin tulee. Se on meikä se puolestaan, morjens!